Se keräs jääkiekkoväen varmat joulumerkki, kansainvälinen hiihtofestivaali ja turnaus. Tervetuloa vain kaikki ristunut maajoukkueemme kilpailun ensimmäisessä pelissään ja sen toisessa erässä. Pääsee mukaan isäntämaan ja maailmanmestarin Neuvostoliiton pelivauhtiin. Ensimmäinen erä on takanapäin ja tuossa ensimmäisessä erässä Suomi pelasi erittäin hyvin. Oli maailmanmestaria vauhdissa tosiaan mainiosti jopa sillä tavalla, että vastustaja maalivahdilla eli Sergei Myllykosilla oli 9 torjuntaa, kun Suomen Hannu Kappuri joutui torjumaan ainoastaan 7 kertaa. Ja ensimmäisen erän jälkeen pelinumerot ovat tasan 0-0. Ja tuossa ensimmäisessä erässä Suomella oli erinomaisia tilanteita. Paras tilanne oli vajaa pelissä, kun Jari Torkki istui rangaistustaan. Iiro Järvi menetti ensin kiekon vastustajan hyökkäysalueella, sai sen päädystä itselleen uudestaan takaisin ja syötti sitten tuonne Neuvostoliiton maalin eteen, jossa paikalla oli Risto Jalo. Hänen mailastaan kiekko ohjautui Neuvostoliiton maalin tolppaan. Siinä ei auttanut Rauno Korven jännittäminenkään. Maalia ei tullut, onni ei ollut Suomen puolella. Avausmaali olisi kuitenkin aivan hyvin voinut tulla tuossa tilanteessa Suomelle. Ja toivottavasti nyt sitten tässä toisessa erässä, jota ryhdymme seuraamaan, peli jatkuu samaan malliin. Neuvostoliitolla pelätty vahva ykkösviisikko jäällä. 2 Fetisov, 7 Kasa Toonov, 9 Kruutov, 11 Larionov, 24 Makarov. Suomen ykkönen on 13 Risto Jalo keskushyökkääjänä, 15 Iiro Järvi ja 20 Jari Neuvonen laitahyökkääjinä. Sitten 28 Jyrki Lumme ja 4 Pertti Lehtonen. Puolustajina nämä pelaajat ovat Ilveksestä ja IFK:sta. IFK Järvi laukaisupaikasta, mutta tuo lyöntiheilautus ei kyllä tuota tulosta. Suunta on täysin väärä. Ja nyt meillä kakkoskentällinen tulossa jo jäälle. Jalo vielä ykkösen keskushyökkääjänä siellä. Neuvostoliitto tulee ylös. Makarov ja Krutov ovat pelissä edelleen. Ja siinä tulee pieni paniikkitilanne Suomen maalille. Jukka Virtanen puolustuksessa selvittää parinaan Hannu Virta, 23, joka on joukkueen kapteeni. Jalo antaa Vilanderille tämän pelin numero 24, toinen laitahyökkääjä on 25, Mari Vuori. Ja näiden miesten välissä keskushyökkääjänä 21, Erkki Lehtonen. Kakkoskentällisessä Erkki Lehtonen on Tapparan miehi ja kaikki muut pelaajat Turun palloseurasta liigajohtajasta. Ja Neuvostoliitolla nyt sitten myös kakkosensa jäällä, 25 Sergei Jasin, 30 Anatoli Semjonov, 16 Sergei Svetlov. He kaikki ovat Moskovan Dynamon pelaajia. Puolustaja 5 Vasili Pervuhin on samasta seurasta. Niin myös 6 Mihail Tatarino, joka on todellinen puolustaja löytö. Pelasi eilen, kun Neuvostoliitto voitti Kanadan 5-1. Mielestäni Neuvostoliiton joukkueesta kaikkein parhaiten. Eilenhän toisessa ottelussa Ruotsi voitti Tsekkoslovakian 2-1, mutta tänään sitten yllättäen päiväottelussaan Ruotsi oli hieman puutunut ja hävisi yllättäen kovasti yrittäneelle ja voimakkaasti pelanneelle Kanadan joukkueelle numeroin 4-6, erät 1-3, 2-1 ja 1-2. Ja nyt suomalaisissa pelissä Pekka Järvelä 5, Järvelä 17. Hypokitiimin pelaaja otti juuri kiekon. Hän on keskushyökkääjä ja antaa sen vasempaan laitaan. Ja vasemmassa laidassa kiittää sitten omalla paikallaan Risto Kurkinen. Näin kaksi hypokitiimin miestä pelasi yhteen. Ihmesti ja ensikertalainen Kurkinen ensimmäistä kertaa arvoturnauksesta käyttää mainion Järvelän syötön aivan samalla tavalla kuin SM-liigassa. Napauttaa kiekon Sergei Myllykosin taakse. Ja näin kun toista erää on pelattu 2-0-4, Suomi johtaa ottelua numeroin 1-0. Ja siinä tietoja Risto Kurkisesta maalin tekijästä, 23-vuotias pelaaja, jolla tänään vasta 8. AMA-ottelu.
Häntä kävi siellä onnittelemassa niin huoltaja Hannu Soro kuin joukkuejohtaja Lasse Heikkiläkin. Ja aivan uutta ilmettä sitten tietysti tämän tapauksen jälkeen pelissä. Se oli Kurkisen kaikkien aikojen toinen A-maajoukkueen maali. Ja sitten toinen keltanokka Kari Laitinen, jokeripelaaja, pääsemässä Pekka Tuomiston syötöstä irti. Rystyohjaus kuitenkin päin Myllykopia. Näin ennakkoluulottomasti pelaavat Suomen joukkueen uudet miehet, joita on yhdistelmässämme melkoisen paljon. Viime MM-kisajoukkueesta on jäljellä ainoastaan 7 pelaajaa. Mutta sitten on niin sanottuja paluun tehneitä miehiä myöskin joukossa mukana. Vesa Salo, kookas raumalaispuolustaja, Lukonmies kääntää oikealle. Hän on yksi tulokas. Hän antoi sitten Kari Jaloselle, vanhalle konkarille, tilanne keskiviivan paitsio. Ja nyt tulee meitä sitten jälleen ykköskentälle jälleen. Lähikuvassa oli Pertti Juhola, vankka porilaistuomari, joka tuomitsi eilen Ruotsin ja Tekoslovakian välisen kamppailun. Risto Jalo voittaa Suomelle aloituksen. Toinen Ilves, eli Jyrki Lumme, ampuu puolustajan paikalta. Ja sekin laukaus meni kohti maalia. Laukaustilastona Neuvostoliitto ensimmäisessä erässä voitti numeroin 13-10. Risto Jalo, joka viime kauden oli maajoukkueen tehtävistä pois, nyt sitten taas mukana. Hänellä tänään 64. edustustehtävä lähikuvassa. Timo Jutila, Suomi ja Tappara. Lumme. Jyrki Lumme, 28. puolustaja, antaa Iiro Järvelle 15. Toinen laita hyökkäjä on 20, Jari Neuvonen. Ilveksen pelaaja, joka saa maistaa neuvostoliittolaista kyynärpäätä. Patkuliin oli kyllä tuossa ansaita 2 minuutin rangaistuksen. Kanadalaistuomari Doug Tiger ei kuitenkaan tilanteeseen reagoi. Kaiken kaikkiaan peli on ollut tiistiä, hyvää tasapainoista jääkiekkoilua. Harjiin Neuvostoliiton uusia tulokkaita kompuroi. Suomen debutantti Lumme otti kiekon pois. Sitten se on jo Jalolla. Jari Neuvonen, joka ei ensimmäisessä erässä ujostellut maailmanmestareita lainkaan, antaa Pertti Lehtoselle. Vilander kakkoskentällisestä on jäällä. Hänen numeronsa on 24. Sitten Erkki Lehtonen. Harin. Patkuliin. Ja häntä karvaamassa Vuori. Ja pystyy tekemään ruuhkan hyökkäysalueelle. Ja se on aina aluevoitto jääkiekkoilussa. Siitä on sitten hyvä jatkaa. Ja Suomi jatkaa nimenomaan tällä kakkoskentällisellä. Viktor Tihonov on sen verran nyt hermostunut takaisin maalista, että hän tiivistää ykköskentällisensä pelitahtia. Jälleen tulee periin Larionovin kentällinen. Larionov myös aloituksen voittaa. Sitten kiekko on Katatonovilla. Petisov Katatonov, kokenut Neuvostoliiton puolustajapari, sai eilen satikutia ottelussa Kanadaa vastaan, joutui siirtymään sivuun ottelun viimeisessä erässä. Makarov ei päässyt maalintekopaikkaan. Puolustajamme hoitivat tolpat tiiviisti ja hyvin tuossa tilanteessa. Neuvostokapteeni Petisov kiekko päätyyn. Ja sinne sitten suomalaisista Jukka Virtanen TPS-puolustaja perään. Ja nyt on sitten Doug Kaikorilla käsi pystyssä. Ja näin oli myös sitten linjatuomareilla jälkimmäisillä sen takia, että tulee pitkä. Kaikorilla sen takia, että korkeasta mailasta 2 minuuttia annetaan Neuvostoliiton Sergei Makaroville, kun toista erää on pelattu 5-0-9. 28 vuottahan on Makarovilla jo ikää, ja siinä näette, miten mailat heiluvat. Jyrki Lumme menettää tilanteesta kypäränsäkin, ja Suomi pääsee ylivoimapeliin. Alivoimaan jää Neuvostoliitolta kokeneet ykköskentällisen miehet Brutto, Larionov, Petisov, Katatonov. Mitään ei nyt sitten Viktor Tihonov jätä sattuman varaan. Suomi tulee ylivoimapeliin.
maalintekijä Risto Kurkinen vasemmassa laidassa, Pekka Järveläpsä 17, keskellä 26 Jari Torkki, oikealla puolustuksessa 5 Jarmo Kuusisto, hän on Rauman Lukosta ja hänen parinaan on 8 Timo Jutila Tappara. Ja Suomen maalivahti, jos on jäänyt sanomatta, on Hannu Kappuri, joka siis pelasi 0 pelin ensimmäisestä erästä. Risto Kurkisella maalintekijällä kiekko. Sitten Pekka Järvelä. Risto Kurkinenhan on muuten SM-liigan maalintekijätilaston kärkipaikalla 21 maalilla. Lumme katkaisee. Ei ollut Lumme, vaan Torkki. Ja hänellä on nytkin kiekko Torkin numero 26. Järvelä jättää taakse. Maalin takana Järvelä. Ja sitten Kuusisto. Jutila. Erittäin hyvin. Menee rauhallisesti Suomen ylivoiman peli. Ja maalintekijän paikallekin oli jo löytymässä. Pekka Järvelä kiekko edelleen suomalaisilla. Jarmo Kuusisto. Jari Torkki. 3 raumalaista on nyt jäällä. Tässä Suomen ylivoima pelissä. Kuusisto on heistä puolustaja ja sitten tulee paitsio, paitsiossa Kari Jalonen ja Makarovilla rangaistusaikaa jäljellä 12 sekuntia. Jarmo Kuusisto oli siinä lähikuvassa. Hän on ensimmäisessä kansainvälisessä AMA-joukkueturnauksessaan. Pekka Tuomisto on myös tällä tasolla kokematon mies. Hän sai siinä ohjeita Rauno Korvelta. Ja nyt meillä on ylivoimapelissä miehitys 18, Kari Laitinen, 12, Kari Jalonen, 27, Pekka Tuomisto. Laitinen on Jokereista, Jalonen ja Tuomisto Kärpistä. Puolustuksessa ne pelaavat 6, Ruotanen, entinen Kärppä. Nykyisin mies pelaa Ruotsissa ja ne parinaan nuori Vesa Salo Rauman Lukosta. Neuvostoliitto on täysilukuinen. Ja Suomelle siinä tuli Kuusistolle tekopaikka, josta hän hieman myöhästyi sitten Mihai Tatarino. Ja näin yrittää Neuvostoliitto päästä normaaliin pelijärjestykseen täysin tahattomasti. Ja Tuomiston mailla neuvostoliittolaisena luisti meneteen. Ei voi mitään, 2 minuuttia. Siitä annetaan kapituksesta 7.33. Tätä toista erää pelattu. Ja Pekka Tuomisto, 26-vuotias kärppälaita hyökkääjä, joka tuli tähän turnausjoukkueeseen viime viikolla sen jälkeen, kun Markku Kyllönen, hänen seuratoverinsa, joka oli yhdistelmään alun perin valittu, loukkaantui Tampereella ottelussa Ilvestä vastaan. Ja Tuomisto pelasi sitten 2 harjoitusmaaottelua Tsekkoslovakiaa vastaan ja 1 Ruotsin kanssa kotijäällään sunnuntaina Oulussa. Starikopin laukaus, Kampurin jalka edessä. Sitten katkaisee Järvi, Jalo ja Järvi ovat suomalaisista nyt hyökkäyskarvaajat. Lehtonen ja Lumme puolustajat tässä maalivoimapelissä. Kiekko on Jyrki Lumpeella. Hän lyö sen Neuvostoliiton päätyyn. Jyrki Lumme, Ilveksen puolustaja, on eräs Rauno Korven. Aivan uusia valintoja tällä kaudella maajoukkueeseen. Semak. Lumme. Miestä oli ottamassa Lehtonen. Lumme otti kiekon. Ja näin ei Neuvostoliitto pääse pyörittämään pakkopeliä Suomen puolustusalueelle. Igor Stelnov. Samalla Neuvostoliitto vaihtaa, niin kuin odotettua oli. Ykkösviisikko tulee taas jäälle. Sergei Makarov. Hänellä kiekko. Mies johtaa Neuvostoliiton mestaruussarjan pistepörssiä. Tässä turnauksessa on häneltä kuitenkin tili vielä avaamatta.
Bilander napauttaa kiekon katsomon puolelle. 9 minuuttia tasana, toista erää pelattu. 33 sekuntia vielä suomalaista rangaistusta Pekka Tuomistolla jäljellä. Ja Viktor Tihanov ei ole tyytyväinen. Hän ei ollut tyytyväinen eilen, vaikka Neuvostoliitto voitti Kanadan 5-1. Esitys ei vaativaa valmentajaa miellyttänyt. Eikä tietysti nyt sitten tappioasema pelistä Suomea vastaan. Kasatonov. Ja ruuhka takaa torjuu Hannu Kamppuri. Ja hyvin selvittää Suomi tuokin tilanteena. Rauhallinen Hannu Virta, jonka seura vielä viime kaudella oli NHL-joukkue Calgary Flames. Nyt sitten Turun palloseura. Kun mies on asevelvollisuutta suorittamassa Suomessa, Petisovin tulinen veto. Suomi tuli juuri täysilukuiseksi ja tuo hetki hän on usein varsivaarallinen, jos vastustaja silloin on omalla puolustusalueella. Kurkinen maalintekijä ottaa kiekon rauhallisesti. Järvelä yrittää pienestä paikasta, saa kiekon eteenpäin. Jutila hyökkäämässä. Jättää taakse ja taas heiluu. Neuvostoliiton maaliverkko. Suomalaisriemua jäällä. Maalintekijä on Jari Torkki, toinen tämän turnauksen ensikertalainen. Hän ottaa tuo Jutilan syötön vastaan. Ei ujostele, laukaisee, Myllikov ei voi mitään. Katsokaa miten rauhallisesti. Raumalaisnuorukainen, 21-vuotias, mies kuudennessa AMA-ottelussaan. Kokemusta kylläkin nuorten MM-tasolta. Sieltä heilastaa ja sinne menee Myllikovon liian aikaisin jäissä. Tilaa kiekolle löytyy. Harvinainen maali, syntyaika, tasan 30 minuuttia tätä ottelua. Suomi johtaa 2-0 ja vastassa on Neuvostoliitto. Neuvostoliitto, joka on tämän Hisvestia-turnauksen voittanut 15 kertaa. Kysymyksessä on nyt 20. kilpailu. Ainoastaan 4 kertaa tässä omassa kilvassaan neuvostoliittolaiset ovat antaneet voiton muualle. Ja 4 kertaa voittaja on ollut Tsekkoslovakia. Patkuliin. Kjurikov. Vastassa Tuomisto. Näin hermoili Neuvostoliiton uusi puolustaja AMA-joukkueessa. Ja lievää hermostuneisuutta on nyt nähtävissä kyllä koko neuvostojoukkueen pelissä. Karilaisinen, sitten Lumme. Ja nyt tulee paha paikka. Mutta ei tule kiekko per Vuhkinin mailaan. Jää luistimiin ja näin ei lähde myöskään laukaus. Juri Miele, mutta hänen syöttönsä vie kiekon Neuvostoliiton hyökkäysalueelta pois. Suomi saa hieman hengästysaikaa ja pääsee tässä myös vaihtamaan. Koitan nyt pitää se mielessäni, että liian paljon palaile tuonne historiaan, mutta kyllä nyt on mainittava se, että kerranhan Suomi tässä turnauksessa on Neuvostoliiton voittanut ja tämä tapahtui vuonna 1971, jolloin nimenomaan turnaustilanteessa saimme tästä naapuristamme voiton ensimmäisen kerran täällä Moskovassa numeroin 4-2. Mainiosti Kamppurin tilanteessa ja antaa kiekon siitä Lumpeelle. Lumme keskialueelle ja nyt sitten hakemassa taas jo omasta päädystä Svetlov vastassa. Ja paikalle myös Jaastin. Sitten Jalo auttamaan suomalaispuolustusta. Paikalla Pertti Lehtonen, Jaastin, Järvi, kaksi IFK-pelaajaa pelasivat hyvin yhteen. Sitten Neuvonen, Jari Neuvonen, Ilveksen laituri ja jättää Lumpeelle. Lumpeen mailla heilastaa, Myllikov torjuu polviltaan tuon tilanteen. Tatarino, joka on erinomainen puolustaja Neuvostoliiton joukkueessa. Tulisen vedon kanssa oli Kamppurilla vaikeuksia. Järvi rauhoittaa sitten taas Mihail Tatarinov.
Moskova Dynamon vasta 20-vuotias puolustaja, mutta virhe tulee hänellekin. Suomalaiskarvaus jalo antaa maalin eteen. Järven ohjaus epäonneksi ohi. Vetlov. Kampuri. Laitinen. Starikov. Starikovia karvaamassa oli Mari Vuori. Kiekko saatiin hetkeksi Neuvostoliiton puolustusalueelle. Näin tulevat kuitenkin punapaidat, mutta sooloiluksi menee tuo heidän pelinsä. No vaikka nyt sitten hyökkö taakse tuleekin paikalleen ja Varnakov pääsee ampumaan, mutta niin vain Hannu Kampuri toimii. Pelaa erinomaisesti niin kuin usein Neuvostoliittoa vastaan. Jan Starki vasemmalla ja Prantisek Kospisilmen Tekoslovakian valmentajat jännittämässä myös tuolla katsomossa. Hannu Kampuri, 29-vuotias maalivahti, joka 90 kertaa pelaa tänään Suomen A-maajoukkueen maalissa. Ja kenties tuo parhaan pelaajan palkinto odottaa juuri häntä tästä ottelusta. Selnov. Kuusisto. Sitten Järvelä. Omotto. Yllättävä laukaus päin Kampuria. Ja Risto Purkinen. Ylös nousee Timo Jutila. Rohkeasti hyökkäävä puolustaja. Laukaus menee vastustajan mailaan ja kimpoaa siitä sitten katsomon puolelle. Olli Hietanen oli ottanut vaihdolle aikaa ja nyt oli sitten sopiva hetki viisikkojen vaihtoon. Aloitus Neuvostoliiton siniviivan alapuolelta. Eli maailmanmestareiden puolustusalueelta. Suomalaisaloittajaksi Kari Jalonen. Punapaidoille kiekko menee tässä tilanteessa. Kruutto. Ruotanen. Kari Laitinen. Nuori jokeri ja hänen jäänuoliaisensa päin Myllikovia. Kampuri. Vesa Salo. Jutila. Petisov ottaa kädellä kiekon alas. Ruotanen. Päädystä kiekko Lari Onopille. Suomi vaihtaa nyt lennosta. Mies kerrallaan. Jäällä Neuvonen, hänellä kiekko. Petisov. Ja edelleen nytkin punakone. Ei lähde ykköskentällisenkään peliin käyntiin. Kasatonov. Petisov. Lari Onop. Makarov. Neuvonen. Ja saa kiekon pois Suomen alueelta, ylhäällä voimakas Järvi. Ja mukana on sitten Risto Jalo. Mutta mainiosti on estämässä Petisov ja näin Järvi ei saa syötetyksi. Reunuksen päältä kiekko Krutofille. Petisov. Harha syöttö. Erkki Lehtonen ja Vuoren laukaus. Tuossa tilanteessa Vuori saa myös vastustajan mailasta itkun sormilleen. Toivottavasti se jatkossa peliä haittaa. Ja olisikohan tuossa hymyn takana hieman jotakin muuta. Viktor Tihonovilla uskoisin, että
välttämättä hänen sanansa pelaajille eivät olleet ainoastaan ystävällisiä äskeisessä tilanteessa. Pahat harhautukset nähtiin juuri Müller. Mutta laukaus jo kohosi sitten yli kappurin maalin. Ja näin ottaa vauhtia Pekku Lehtonen. Puolustaja Patkuliin. Lehtonen, Vilander, Alexander Patkuliin. Hannu Kappuri joutui torjumaan eteensä. Paikalla oli Sergei Nemtsinov, mutta ei suomalaisten onneksi ehtinyt kiekkoon. Patkuliin Juri Myylev. Varsin vähän on saanut peliaikaa Neuvostoliiton joukkueessa. Nyt jäällä oleva kentällinen 23 Patkuliin, 10 Jurikov, 8 Myylev, 21 Nemtsinov, 28 Haarin, ja nytkin miehitys vaihdetaan kentältä pois. Joka tapauksessa nuo äsken mainitsemani pelaajat saivat pahoja tilanteita Suomen maalille. Lopuilleen alkaa kääntyä ottelun toinen erä. Suomi johtaa edelleen tämän erän maaleilla Neuvostoliittoa vastaan riemastuttavasti 2-0. Ja vajaat 2,5 minuuttia on vielä erää jäljellä. Suomalaismaalin tekijät siis tässä erässä. Risto Purkinen Pekka Järvelän syötöstä 1-0 ja sitten Jari Torkki Timo Jutilan syötöstä 2-0. Berguhin. Kuusisto. Berguhin. Petlov. Lumme. Torkin laukaus, jonka Myllykoff kieltämättä ottaa näyttävästi kiinni. Hän on 28-vuotias Teljapinskin traktorin pelaaja. Ja häntä oltiin siirtämässä pelaamaan tänne Moskovan Setetkoan joukkueen toiseksi maalivahdiksi. Mutta Teljapinskissä nousi sellainen kansanliike, että tästä suunnitelmasta oli peräydyttävä. Siellä yksinkertaisesti sanottiin, että traktori ei sitten enää pelaa, jos myös Myllykoff meiltä viedään. Teljapinskin traktori pelaa edelleen mestaruussarjassa ja sen maalissa juuri Myllykoff. Homutkov. Ja näin tulee sitten Neuvostoliitolle kavennusmaali. Varnakov-Homutkov yhdistelmä toimii. 18-14 toista erää pelattu, kun nopea isku. Siinä lähdettiin aivan Suomen alueelta saakka. Nopea isku tuo tulosta ja siinä maalintekijä Andrei Homutkov. Se on miehelle toinen maali tässä turnauksessa. Hän teki osuman myös eilen Kanadaa vastaan. Numerot nyt sitten Suomelle 2-1. Ja hyvät numerot ne ovat nämäkin edelleen. Tässä tämä koko ketju Homutkov, Semak Varnakov oli maalia juonimassa. Ristojalolla kiekko. Paitsiossa on Iiro Järvi ja näin aloitus keskialueen puolelle. Jonkin aika vaisusti esiintynyt yleisö herää luonnollisesti tässä tilanteessa. Ja kaksi syöttäjä aivan oikein tähän neuvostoliittolaismaaliin annetaan. Mihail Varnakov ja Alexander Semak. Mihail Varnakov on Korkin Torpedon pelaaja. Semak puolestaan Moskova Dynamosta ja Homutkov sitten Neuvostoliiton mestaruussarjan kärkijoukkueesta Setetkoasta. Näin kysymyksessä tuollainen sekä kolmikko, joka kuitenkin hyvin sai tulosta aikaan. Jalo lyö kiekon Neuvostoliiton päätyy Iiro Järvi perään. Telnov sen kuitenkin ottaa.
Ja sitten vauhdissa maalintekijä Homuutto pysäytyy siniviivalle. Jalop nappaa ja selvittää tilanteen hetkeksi. Stelnov, tuosta ei tule pitkää. Erän viimeinen minuutti on alkamassa. Sitä jo pelataan. Lehtonen taklaa Makarovia, joka ei kuitenkaan hätkähdä, pystyy syöttämään Petosovin laukauksen eteen uhrautuvasti Jukka Vilander. Kasatonov, Krutov, Vuori, Kasatonov, hänelle ei riitä vartijaa, mutta mies ohjaa rystystä ohi. Tasoitus lähellä, Larion, tasoitus tulee. 19.34, Neuvostoliiton ykköskentällinen on toiminut ensimmäisen kerran tässä erässä. Ja niin, Suomen 2-0 johto on nyt sitten muuttunut tasapelitilanteeksi 2-2. Hyvä näinkin, mutta tietysti huomattavasti hauskempaa olisi ollut mennä johtoasemassa pelaajiemme tuonne tauolle. Ja siinä toisen maalin tekijä, Igor Larion. Toinen maali hänelle tässä turnauksessa, ikämiehellä 26 vuotta, ja hänenkin seuransa Seteskoa, josta on suurin osa Neuvostoliiton haamaajoukkueen pelaajia. Kasatonovilla kiekko. Jarmo Kuusisto katkaisee. Kruutto. Nyt täytyy sitten toivoa, että enää ei tule Neuvostoliiton johto-osumaa tässä erässä. Kiekko hieman suomalaisilla pomppii ja polttaa mailassa. Jutila antaa Kurkiselle. Petisov kiekon nappaa. Ja nyt on sitten aika loppumassa. Se loppuu. Toinen erä päättyy numeroihin 2-2. Ja näistä numeroista lähdetään sitten myös jatkamaan ottelun viimeiseen erään. 7 minuuttia hieman päälle on pelattu ottelun viimeistä erää ja me olemme Lusnik-hallissa edelleen jännittävän kutkuttavassa tasapelitilanteessa. 2-2, suomalaisilla on ollut yksi rangaistus, sen kärsi kiinni pitämisestä Risto Jalo, sitten tulee Parnaakkosille aivan vapaa maalinteko paikka, mies ottaa kuitenkin vauhtia liikaa ja näin ei Korkilaisen tekniikka riitä, hän ajautuu liian lähelle kappuria. Ja näin kunnon laukausta ei tule. Maltillinen maalivahtimme Kampuri, joka tässä erässä on ottanut monta hyvää neuvostoliittolaistilannetta kiinni, niin kuin juuri nytkin, torjuu myös tuon Varnaakkofin lähentelyn ja numerot eivät muutu. Suomalaisten paras tilanne viimeisessä erässä on ollut Pekka Järvelällä, jonka lähilaukaus kuitenkin meni Myllykofille niin, että tämä sai kiekon haltuunsa. Ottelun toisessa erässä laukaukset voitti Neuvostoliitto. Sillä oli 15, Suomen 11 vastaan ja lisää tulee. Torjuntatilastossa Myllykofilla oli toisessa erässä sen sijaan enemmän töitä kuin kuvamme Hannu Kappurilla. Kappuri torjui toisessa erässä 8 kertaa, Myllykof 12. Ja ennen tätä viimeistä erää molemmilla joukkueilla oli tiistissä ottelussa rangaistusminuutteja yhteensä 4. Ja viimeisessä erässä ainoa rangaistuspelaaja on ollut siis Risto Jalo. Ja näin kiinni kuin leipään rohkeasti käy Hannu Virta. Tuollaista ennakkoluulottomuutta. Mutta sen lisäksi myös varsin tasapainotettua, taktisesti oivaltavaa puolustuspeliä koko joukkueelta on Suomen yhdistelmä esittänyt. Ja näin olemme tässä hienossa tilanteessa vielä viimeisessä erässä numerot tasan maailmanmestareita vastaan. Tässä peliinhän yksittäisessä maaottelussa Suomi viimeksi pystyi vuonna 1983, jolloin Joensuussa pelattiin numeroin 3-3. Timo Jutila tuo taas kerran kiekon vauhdikkaasti vastustajan puolustusalueelle. Poikittaissyöttö ei omaa pelaajaa tavoita. Sitten kiittää Makarov. Ja hienosti hallitustieteen Jarmo Kuusisto puolustajalupaus Raumalta. Ja noita lupauksia, joita hän on antanut nuorten MM-kisoissa, Kuusisto on nyt lunastamassa. Hyvä syöttö häneltä keskelle. Sieltä sivaltaa Kurkinen yli. Larionov.
Järvelä hainitsee sitten Urkinen taas. Ja maalin edessä Järvelä ottaa kiekon. Syöttää hienosti. Yhdistelmä toimii. Jouko tuo jälleen Risto Kurkinen, joka on paikalla. Joka tapauksessa maali Suomelle, Järvelälle toinen maalisyöttö. Maalintekijä ei tällä kerralla ole Kurkinen, vaan hän on tämän ketjun toinen laitahyökkääjä Jari Torkki. Hänelle toinen maali tässä ottelussa. Se on Suomelle kolmas maali. Suomi menee johtoon 3-2. Pelattu koko ottelua 49-28. Jari Torkki siihen kentälle penkille istumaan. Väärä seura oli hänelle kuvaruudussa. Ei suinkaan mies pelaa Ruotsissa Leksandin joukkuessa, vaan tukevasti edelleen Matti Keinosen valmentamassa Rauman Lukossa siellä kanaalin varrella. Järvelä maalin syöttäjä, Torkki siis tekijä. Lähikuvaan haetaan Hannu Virtaa ja hänen vierestään Jukka Virtanen. Suomella kakkoskentällinen jäällä 24 Vilander, 21 Erkki Lehtonen, 25 Ari Vuori, 16 Virtanen, 23 Virta. Maalissa edelleen tukevana tukipylväänä Hannu Kampuri. Toinen maalivastihan Suomella tässä turnauksessa oli Jarmo Myllys, joka ensimmäisen kerran pääsi maamaajoukkueen tasolla tällaista vaativaa turnausilmapiiriä kokeilemaan. Telno. Virtanen, Virta ahdisti varmisti puolestaan tuossa tilanteessa. Oikein toimi puolustajien porrastus. Virtasen hyvä syöttö ylös Vuorelle. Starikov tätä vastasta hapuun tulee Vuorelle siihen Vilander. Ja näin sitten saadaan ruuhka hyökkäysalueelle. Ja siinä tulee taas yksi pieni tärkeä osavoitto pelissä. Ja Suomihan siis johtaa numeroin 3-2. Ja melko vaitonaiseksi on mennyt Lusnik-hallin moskovalaisyleisö. Pekka Järvelä, suomalaisaloittaja. Kiekon otti kuitenkin Sergei Nemtsinov Neuvostoliitolla neloskentällinen jäällä. 8 miile, 21 Nemtsinov. Puolustajat ovat 10 Tjurikov ja 23 Fatkulin. Haarin on kolmas hyökkääjä, numero 28. Kaksi maalia tehnyt suomalaisviisikko jäällä. Pekka Järvelä kentällinen, joka taistelee näin uhrautuvasti maalintekijä. Torkki oli jääpinnassa. Sitten Tjurikovin veto, mutta se menee maalimme ohi. Miile. Kurkinen, avausosuman tekijä Suomen joukkueessa. Järvelä, Miile pahdistaa. Jutila. Tjurikov. Krutov. Hieman on tuollaista kiertelyä ja kaartelua nyt neuvostoliittolaisten hyökkäyksiin lähtöpä, vaikka ykköskentällinen nyt jäälle tulikin. Petisov. Ruotansa jalkaan osui kiekko välillä. Suomalaisten viivytystaistelupelin jäädyttäminen sujuu nyt johtoasemassa erinomaisesti. Kello käy tuskastuttavasti neuvostoliittolaisten kannalta. Peliaika kuluu koko ajan. Katkoja on ollut tässä erittäin vähän. Kampurille tulee sitten pieni kiekon hukkaaminen. Mutta peli on vihelletty sitäinen poikki. Jack Kaiker näyttää siellä korkeata mailaa. Ja siihen on syyllistynyt neuvostoliittolainen. Tuota maalia ei hyväksytä. Ja näin yleisö hyrisee nyt aivan syyttä suotta sen osana, mikä tästä äänestä johtuu ilosta. Tuossa tilanteessa, kun kiekko ammutaan Suomen maaliin, peli on selvästi jo vihelletty poikki. Kaikerin näyttö oli täysin selvä.
Hän ei epäröi päätöksessään myöskään jälkikäteen. Eivät kokeneet neuvostoliittolaispelaajat myöskään tilanteesta valita. Sinne vaan näyttää sitten Olli Hietanen. Jatketaan pojat samaan malliin. Aloitus on hyökkäysalueella aloittamassa Jalo. Molla Hietanen lähikuvassa. Iiro Järvi neuvostokapteeni Petisovin vierellä. Makarov. Jalo häiritsee ylhäällä. Tuo häirintäpeli on tässä tilanteessa erinomaisen tärkeätä. Tilaa hyökkäyksiin lähtöihin ei nyt ole varaa neuvostoliittolaisille antaa. Neuvonen, Jalo. Ja hyvää vaihtoa on nyt ykkösviisikkomme pelaamassa. Kasatonov. Suomen joukkue vaihtoi kakkosen jäälle. Siellä kiekon ottaa Vilander. Pervuuhin. Myös Neuvostoliitolla jo jäällä. Moskovan Dynamon viisikko oli heidän kakkoskentällisensä Semjonov. Jättää Jaasinille. Laukauksen eteen. Hannu Virta NHL-tyyliin. Ja sitten kiekkoa ylös tuomassa Ekku Lehtonen Tapparasta. Svetlov pystyy kiertämään virran. Paikalla sitten Vuori, Virtanen, Svetlov on kaksi suomalaista edessä. Ja sitten vielä heidän lisäkseen kolmantena suomalaisena Hannu Kamppuri. Hänelle kiekko 15.09 pelattu ja Suomen 3-2 johto pitää. Nolla nolla oli siis ottelun ensimmäinen erä. Toinen pelattiin tasan 2-2. Suomi johti jo 2-0. Neuvostoliitto otti sitten kirillä kiinni, mutta nyt on Suomi sitten taas livastanut maalin karkuun. Ja olemme numeroissa 3-2 Suomelle. Pekka Järvelä aloittamassa. Kurkinen saa kiekon, Järvelä voitti aloituksen. Kurkisen syöttö katkaistaan keskialueella, sitten Järvelä. Tarikov, Stelnov. Järvelä, joka on varsin väkevän paluun tehnyt Aamaan joukkueeseen. Koko viime kauden hän oli joukkueesta poissa. Ja näin kiekko taas Suomen puolustusalueelta pois. Sitten tulee pitkä. Ja aloitus viedään lähelle Hannu Kamppuria. Kisojen sarjataulukkohan menisi toisen ottelupäivän jälkeen varsin jännittävän näköiseksi, mikäli Suomi nyt tämän kamppailun voittaisi. Kahden pisteen joukkueita olisi tuon jälkeen sitten peräti 4, Neuvostoliitto, Kanada, Ruotsi ja Suomi. Peliaika on kuitenkin vielä jäljellä. Katsotaan miten käy. Kari Laitinen, nuori jokeripelaaja, menettää hyökkäyssiniviivalla, lähti rohkeasti ylös. Jalonen antaa Laitiselle. Tämän edessä on kuitenkin Kasatono. Ja näin Neuvostoliitto. Sillä on loppukirin aika. Haarin pysäytetään. Pysäyttäjänä Ruotanen, kokenut suomalaispuolustaja Miilev. Kasatono. Tuomisto. Sai kiekon keskialueelle. Sitten Myyle. Kasatonov. Maalin edestä ei tahdo neuvostoliittolaisilta tekijää löytyä, vaikka kiekko sinne pelataan. Suomalaiset ottavat kuitenkin tuolla neljössä tilanteen erittäin hyvin.
ja pelaavat myös jäässä. Kiekko haalitaan sinne alle ja tuo kuuluu pelin henkeä kyllä ottelun tässä vaiheessa. Peliaikaa 3.17 jäljellä. Ja varmistajana suomalaisista Jukka Virtanen. Ja sitten Hannu Kampurilla on asiaa tuonne vaihtoaitiolle. Tämä tietää sitä, että Suomen joukkue on ottanut aikalisän. Aikalisähän on jääkiekkoilussa nykyään käytössä. Yhden sellaisen joukkuessa ottelussa ottaa ja kestoltaan se on 30 sekuntia. Ja molemmat joukkueet sitä sitten aina voivat hyödykseen käyttää. Rauno Korpi siellä pelaajiensa keskellä. Ja sitten Viktor Tihonov, jolle tilanne yllättää tässä vaiheessa on vakava. Niin myös Aleksei Kasatonoville. Ykkösviisikkoon joka tapauksessa Viktor Tihonov luottaa, sillä sen avulla hän hakee tasoitusta. Valmentaja kaksikon Tihonov Jurzhinov kannalta kiusallisen hyvin pelannutta Suomea vastaan. Suomalaisaloittaja Erkki Lehtonen. Häntä vastassa Larionov, kiekon nappaa Vilander. Fetisov. Kasatonov. Krutov. Makarov. Hyvä ohjaus, mutta Suomen maalin yli. Sitten Makarov haki syötöllään Kasatonov ja Fetisov. Makarov. Kasatonov. Laitinen. Ja tuosta tulee pitkä aloitus Neuvostoliiton alueelle. 2,5 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Suomi vaihtaa uudet miehet jälle. Tässä tilanteessa neuvostoliittolaisista siellä jo valmiina ovat Sergei Jassin, Anatoli Semjonov, Sergei Svetlov sekä puolustajat Vasili Pervuhkin ja Mihail Katarino. Suomalaiset nyt sitten jäällä. Kurkinen, Järvelä, Torkki. Jutila Kuusisto. Ja Kappuri viimeisenä lukkona, kun nopea neuvostoliittolaishyökkäys pystyy menemään koko meidän puolustuslinjamme ohi. Kuitenkin Suomen puolustus oli taktisesti oikein sijoittunut. Ja niin neuvostoliittolaislaukaus tuli aika pienestä kulmasta. Kurkiselle näytetään nyt sitten rangaistusaition ovea. Ja näin ikään kuin tarjotaan Neuvostoliitolle tuota tasoitusmahdollisuutta, kun pelattu on 57-44. Ja ruotsalaisseuroja tarjotaan nyt kovasti suomalaispelaajille. Färjestadissa ei suinkaan Risto Kurkinen pelaa. Tietokone on jotenkin rikki. Hänen seuransa on JYP Hockey Team Jyväskylä ja Suomi. Ja nyt sitten tulee toisen joukkueen aikalisä. Ja sitten ottelun viimeisiin jännittäviin hetkiin. Alivoimapeliin suomalaisista hyökkääjistä Erkki Lehtonen ja Jukka Vilander, puolustajista Hannu Virta ja Jukka Virtanen. Neuvostoliitto pelaa nyt Moskovan Dynamon kentällisellä.
hakee tasoitusmaalia. Ruuhka. Ja sinne Erkki Lehtosta vastaan aloittamassa. Kiekko Pervuhinilla. Jälleen Pervuhin. Jaasin. Tuo ruukan läpi ei kiekko. Kiekkokaan menee Pervuhin. Jaasin. Sitten Tatarino. Ja hänelle syöttö tulee huonosti. Villander pääsee kiekon perään. Ei sitä kuitenkaan saa Tatarino. Ja edessä hieman kanadalaistua tuomari Kaiker. Sitten Tatarino. Pervuhin. Kahta viimeistä minuuttia joottelusta pelataan. Svetlov. Tatarino. Pervuhin. Ja ampuu päin Hannu Kamppuria. Hannu Kamppuri ei tee tuossa turhaa elettä. Siinä on varmistamassa vielä Jukka Virtanen. 1.05. Risto Kurkisen rangaistusaikaa jäljellä. Kovin paljon enempää ei ole ottelussakaan enää pelattavaa. Aloitus kuitenkin sitten edelleen tuolla Suomen puolustusalueella. Kaikki on vielä mahdollista. Mahdollista on Suomen voitto, mutta niin on myöskin vielä myös tappio. Pekka Järvelä suomalaisaloittajaksi. Häntä vastaa nyt sitten Vladimir Grutov. Kasatonov. Hyvä ristisyöttö, mutta Fetisov on hukata kiekon. Jutila. Suomalaishyökkäjistä on jälleen nyt kaksi sentteriä, Jalo ja Järvelä. Puolustajat ovat Jutila ja Kuusisto. Viimeinen peliminuutti on menossa. 35 sekuntia Kurkisen rangaistusta jäljellä. Kasatonovin eteen hienosti Jutila ja Järvelä saa kiekon pois Suomen alueelta. Fetisov. Larionov. Kiekko Erkki Lehtosella. Ja näin tuntuvat keinot olevan neuvostoliittolaisilla vähissä. Runsaat 10 sekuntia Kurkisella rangaistusaikaa. Ottelua jäljellä 25 sekuntia. Grutov vie kiekkoa. Meteen Virtanen. Grutovin laukaus. Hyvin pidetään sitten Kasatonov paalilta. Kiekko on Suomella. Juuri nyt ei ole hätää. Suomella 5 pelaajaa. Ja Villander pitää kiekkoa. Kurkinen on maalin edessä. Sitten Jukka Virtasen laukaus. Suomi on tehdä 4. maalin. Viimeiset sekunnit. Suomi voittaa. Toisen kerran kaikkina aikoina turnaustilanteessa Neuvostoliiton. Toisen kerran täällä Moskovassa. Historiallinen voitto. Kirjoittain numeroin 3-2. Suomen joukkue ansaitusti. Saa sitten onnittelut vastaan. Suomen maalitekijät tänään. Kurkinen ja Torkki. Kurkinen kerran, Torkki 2 kertaa. Koko joukkue pelasi hyvin. Onnittelemme joukkuetta. Sanomme Moskovasta. Näkemiin, huomenna tapaamme TV-ohjelma yhdessä. Alkaen kello 19.15. Ottelussa Suomi, Tsekkoslovakia. Neuvostoliiton Izvestija-turnauksen avausottelussaan. Suomi aloitti tänään pelinsä Moskovassa pelattavassa Izvestija-turnauksessa. Ensimmäinen ottelu oli Neuvostoliittoa vastaan, eikä ennakkosuosikista ollut epäilystäkään, mutta näin kävi. Suomi lähti railakkaan otteen peliin. Ensimmäisen erän 0-0 tasapelin jälkeen Suomi tulee. Risto Kurkinen iskee 1-0 yllätysjohdon toisen erän toisella minuutilla. 8 minuuttia myöhemmin 14 000 kotikatsomo hiljenee. Jari Torkki lisää Suomen johdoksi jo 2-0. Neuvostoliiton valmentajan Tihonovin tiukka puhuttelu ja tuttu punamylly alkaa jauhaa. Ensin on Muuttov kuro tilanteeksi 2-1 ja aivan erään lopussa Larinov tasoittaa pelin 2-2. Kolmannessa erässä Suomi jatkoi vankkaa esitystä. Jari Torkki syöksyy loistavasti esiin ja tekee Järvelän syötöstä ratkaisumaalin 10 minuuttia ennen loppua ja varmistaa Suomen yllätyksellisen 3-2 voiton. Harvinainen voitto osui oikeaan aikaan, sillä edellisen kerran Suomi pystyi nujertamaan moninkertaisen maailmanmestarin Izvestija-turnauksessa päivälleen 15 vuotta sitten.
Illan aikaisemmassa laiskavauhtisessa ottelussa Kanada kukisti Ruotsin maalein 6-4. Illan för en sensation under Isvestia-turneringen i Moskva idag. Finland lyckades besegra Sovjetunionen med siffrorna 3-2. Första perioden var mållös, i andra perioden lyckades bägge lagen göra två mål och i tredje perioden avgjorde Jari Torkki till 3-2 då 49 minuter och 28 sekunder hade spelats av matchen. Tidigare besegrade Kanada Sverige med siffrorna 6-4. Imorgon möter Finland Tjeckoslovakien.